Rami Järvisellä on 20 vuoden kokemus asfalttitöistä. Viime keväänä hän pani pystyyn Suomen ensimmäisen yhden miehen asfaltointifirman. Tuossa ammatissa on huomannut, että tämmöiselle tekijälle olisi ihan selvä paikka ja tilaus, joka tekee niin pieniä asfaltin korjaus- ja paikkaustöitä. Ja sitten se, että saa yhdistettyä perhe-elämän ja työn sopivasti, että pystyy olemaan siinäkin mukana kesäisin, mikä ei ennen ollut mahdollista, niin tämä mahdollisti sen. Järvinen on harmissaan, että isoissa yrityksissä työntekijät ovat pelkkiä numeroita, eikä ammattitaitoa enää arvosteta samalla tavalla kuin ennen. Omassa yrityksessä tätäkään ongelmaa ei ole. Nyt kun saa ilman kiireitä tehdä, niin tulee tehtyä työt hyvin. Tässä on asfaltin paikkaus menossa. Tyypillinen hyvä yritys, joka reagoi ajoissa tämmöisiin pieniin virheisiin, ettei ne pääse liian isoksi, niin se on selvää säästöä. Järvisen mukaan ihmisten suhtautuminen hänen työhönsä on ollut positiivista. Hän ei kuitenkaan pidä lisätyövoiman palkkaamista tulevaisuudessa mahdottomuutena. Mennään nyt pienellä liekillä ja mä kartoitan tätä maailmaa nyt ensin. Et jos rupeaa yhtiö menemään mukavasti, niin ilman muuta en mä pistä hanttiin semmoista ollenkaan.